Suosittelen Askemia oikeastaan kaikille, jotka työskentelee, on se sitten nettisivujen parissa tai erinäisten asiointipalveluiden parissa, jotka haluaa saada tietoa siitä asiakaskokemuksesta ja apua siihen toiminnan kehittämiseen. Olen Arttu Huittinen ja työskentelen asiakkuudet- ja viestintäosastolla kehittämispäällikkö. Oikeastaan haluttiin kerätä meidän asiakkailta käyttökokemuksia. Siihen ei oikein ollut sellaista soveltuvaa työkalua. Askem tuli ensimmäisenä käyttöön meidän nettisivuille ja sitten kun otettiin oma HSY-asiointipalvelu käyttöön, niin haluttiin sitten laajentaa sen käyttöön myös sinne. Alettiin saamaan palautetta meidän asiakkailta siitä käytöstä, minkä he kokee hyväksi, mitä ehkä pitäisi kehittää vielä. Kävijämäärät, miten paljon eri sivuilla on kävijöitä muun muassa. Ollaan saatu ihan positiivista palautetta, paljon ideoita myöskin, miten me voitaisiin muuttaa eri sivustoja vaikka käyttäjäystävällisemmiksi. Ja Askem on auttanut omassa työssä sekä sitten meidän pääkäyttäjiä hahmottamaan, mitä meidän kannattaa tehdä seuraavaksi, miten me muutetaan vaikka käyttöliittymää tulevaisuudessa. Myöskin se, että sinne kertyy paljon semmoista avointa palautetta ja siellä oli tämmöinen tekoäly vetämässä yhteen sitten näitä palautteita, eli sen saa tosi nopeasti sen tiedon, mistä ne asiakkaat siellä palvelussa puhuu ja mitä ideoita he antaa meille päin. Jos ei meillä Askemia olisi ollut alkuun käytössä, niin käytännössä meidän palvelu olisi pysynyt ennallaan ja siellä olisi toistunut ne samat ongelmat asiakkaille, eli me ei oltaisi saatu sitä tärkeää infoa.